muuten koneen.
arkikirjoittajien joukossa silloin aikanaan, niin se sitten pelkästään keskittyy. Aateet tuleva. Lasithurtu. On mut toiset lasit. Joo, no mulla on nyt joku. Laitetaan lasit. Oli, sillä oli yksi siirtymä oli ihan haastava. Semmonen tosi niinku hidas. Joo, takkaisemme. Sulla on, sinun piirit, se on tiukka se korkki. Lavalla on piirit siinä. Ja menee kaikki varmaan sinne vekkaan. Joo, kiitos.